odotan erittäin hyvää esitystä, mielenkiintoista. Tämä on ehdottomasti tapaus, trilogian loppuosa käsittääkseni. Määrittele tapaus, mikä tekee juuri jostakin tietystä esityksestä tapauksen? Koskettavuus? Siinä on suuria elämyksiä, mutta se on vähän niin kuin voi leipäkakku, että siinä on kaikkea. Se on vaikea yksilöidä. Sehän on mysteeri. Näytelmä on mysteeri ja sen esitys varsinkin.